Mikä vittu sulle? Paskakamera pittuilla ovelle. Mikälle silläkin se vaskankio pitäisi olla. Sillekin kameralle. Katsotaanhan nyt lähtekö tämä käynti. Mä oon ollut ajastimella tuossa. Vieläköhän se lähti. Perkele! Meidän ei ole tappo. Vielä se siitä. Otetaanpas tuo pois. Mitä se sanoo? Sanokko se mitään? Mitä se sanoo? En toi eli nyt ei kovaa pakkanen ole oikein. Nyt on kyllä 9 astetta. Mutta kiristymään päin, ainakin virrat tullut. Vähän kaasua ja... Ei siitä sontalla ja kun tieltä hehkutetaan tuosta. Tuosta nappula valoja jo sontalla ja laittaa. Tuo voisi panna alas tuolta sen lähtöön nostamaan sitä heti. 5. Lattaskin lähti polloon. No, eihän siinä aika lumeen alla on tuo. Sitten mulla on yksi keksintö tähän liittyen. Pitäis käydä kokeilemassa sitä hommaa. Nyt se lähti käyntiin. Tuohon laun lumeen katolta puottoon, kun minä yhtä suurta keksintöä on miettinyt. Ja sitten katso tuolta nuo ketjut. Näköjään nuo viitin ketjut on tuolla hallista, tuolla Lantalassa, missä on tämä.
Tuon mitta yltää tuonne näköjään ihan harjalle asti. Kesla. Minä suunnittelin minä semmosen levyyn tuohon tien. Vaan kahtun minä kun rakennan sen, niin tota... Sais kuopia nuo lumeet enimmät tuolta katon. Tarvitse itse kiikkua. Näitä koneita hyödyntäis. Se onnistais näköjään, se yltää hyvin tuonne katoon. Voi tokkisa yltää. Traktori olisi vielä varaa ajoa vähän lähemmäs metrinkin, niin hyvin yltää katoon. Se myö tehdään. Mulla se mielessä on se suunnitelma, minkälainen semmonen levy siihen. Levyjulkkarit pidetään sitten. Sieltä esiintyy Danny ja tuota Elvis Presley. Tuolla se onnistuu. Tuonne etäs ulottuu tuo kesto. Tänne näitä koneita hyödyntä, kun niitä on, keksiä käyttö. Kyllä, mutta käydään nyt kahtomassa niitä viietin kettyjä, keietin vittuja, niin tota. Vittä tuo vittä munaa laitetta. Vittä munaa. Reikä tuohon tuohon. Helvetti. Joo. Mä käydään niitä kettyjä nyt porukallakaan. Enää on vaan muistoille. Naika! Naika-blocking. Tässä se on se. Nämä ne on viietin takaa sen ketty. Nuo ne on ehkä viietin etusen ketty. Ketusen etty. Tittata tiitaa, tittata tiitaa, titita tiitaa, tittata tiitaa. Katsotaan. Mä nostan ne vähän vielä tuohon ja nostan ne kyittiin. Mä nostan ne kyittiin. Viimeisen tuomion kuulin ja lähtin luotakin pois. On vain muistoille naika. Raajantaa. Auta maa! Ottaa jo mua. Enää en nähdä sassua. Enää on vain muistoille naika. Ikinä ei ole ollut mitään. Naika blocking. Raikku on esiintynyt. Kärri on niin luminen enemmän. Eläs.
homma ihan mahtavaa. Herkät menee mään nahnikkaan muu. Mikä se nyt on semmonen? Pitsäämätä. Enkä ole se armi. Eikä piekkä. Miten ei näin? Mitä olet siellä, kun lähtee joku aalto? Siinpä nuo on takaisin ketju. Ja nämä on etuusiin tulevat. Tutuusiin elevät. Eihän se. Mä en oo ihan nahnikkaan kourassa. Onkohan nämä ne piti olla etuusiin? Nämä on herrain. Etuusiin. Peitytä ne nämä. Nämä ne on ne. Taisi olla nämä. Syyvä ja kahto tuota hommaa. Ainakin viijätti lähti käyntiin. Päästä on näpättävä. Uuden vuoden päiväksi sun laittaa ketjut siihen. Ketjut. Joo.